minuutti. Joo, menettää pahassa paikassa Intonen. Haapanen hyökkäyksessä mukana. Intonen ja kärkikynä siihen ja tarjoilu. Ai, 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 mikä maali. Topias Haapanen juhlaottelussa tänään 300. liigan runkosarja. Ottelu pääsee nautiskelemaan. Ja mikä harhautus Arne Intoselta. Missä näin? Sienne menee ja on kyllä upea tarjoilu Arne Intoselta. Ja Lukko vaihtaa kiekon kanssa. Lukko on ykkönen, pääsi vaihtamaan, mutta lisää on jo tulossa. Saarela taidokkaasti alueelle ja mikä soolomaali! Antti Saarela! Jos tekee kauden avausmaalin paluukaudella liigassa, niin sehän pitää tehdä tyylikkäästi. Näin mahtoi tuumata Antti Saarela. Kiekko pysyy kuin pysyykin Kärpillä. Sitten Turusella loistava enkä, joka nyt tulee kyllä. Laatumies tekee laatuvaalin. Teemu Turunen 1-0. Näin viime kauden maali ruiskuu. Tako 1-0. Todella näyttävä hieno maali. Ja Rysty Kultakunnan nostaa, niin se on kauden 4. maali Turuselle. Ja todella siinä näytä siitä, mitä mies tekee silloin, kun homma toimii ja homma taittuu. Kun ne kiekko saa haltuunsa sellaisessa paikassa, mistä pääsee etenemään, niin tässä on lopputulos. 13 runkosarjan peliä Tepsissä ja Kovaisteet niissä noin 5-8, eli noista viidestä, yhdessä viidestä maalista ainakin 4 tuli yhdessä ja samassa Saipa pelissä. Nyt tulee loistava hyökkäys Ässiltä ja kiekkoa sinne reppuun. Sehän on loistava maali. Näin kuittaa Porin Ässät pelin 1-1. Ei sitä olisi paljon hienommin voinut tehdä kyllä tuota maalia. Ja siellä juhlitaan. Emil Erhots nousee sieltä komeasti maalintekoon ja peli on 1-1. Tapahtuu jotakin ja tapahtuu nimenomaan hyvää. Turunen, Kovarčík, pitkä vaihto ollaan ja Turusen hienot harhautukset. Ja ai, mikä hyökkäys ja mikä paukku! Verkko tutisee, kun Mihail Kovarčík täräyttää 2-1. Kauden ensimmäisen maalin sai ja mikä oli suoritus Teemu Turuselta. Siinä tulee tämä niin sanottu peruspirjuetti kaksoissa Schalkova kolmella kierteellä. Ja Kovarčíkin suora veto ja kauden 8. teopinna ja ensimmäinen maali vielä kerran. Katsokaa tuossa Kovarčík ja katsokaa Turusen temppu tuosta noin. Ja sitten suora veto ja bam, ja siellä on. Ja numerot Kärpille ovat 2-1. Hienoja maaleja on nähty.